laitoin tuohon tuon mobiilepein. Tehdään sitä saa uuden vuoden vietettyä. Better day tomorrow, New Year. Kaupan pihasta vittu pöllitty pyörä. En tiedä onko siinä kameroita, kannattaako sitä ottaa sinne kauppaan yhteyttä. Oliko nyt ollut kauhean kivaa temppu? No ei kai siinä lainapyörähän se olikin maanantaina hakemaan omaa pyöräkorjauksesta ja sanomaan, että sori se pöllittiin se varapyörä. Ja ihan ok, tuo varapyörä on talvipyöräilyssä ollut, niin kyllä tuo nyt vituttaa. Parempi se oli sillä pyörällä liikkua, kun saatana kävelee. No, jospa maanantaina saa sitten omaan pyörän takaisin. Kattoo kehtaako sillä polkee. Siinä on ainakin aiemmin jäätynyt jarrut. Vittu. Ei saa pölliä toisten pyöriä. Vitu pyörävarkaat saatana. Ärsyttävää. Teen asiasta vielä rikosilmoituksen. Se on vielä kyttistä vastapäätä. No, olisikohan kyttiksi kamera jäänyt pyörän varassa. Saako sieltä zoomattua sinne asti? Oppii pahaa pitää jatkossa pyörää aina lukossa. En minä ajatellut, että sitä kukaan pöllis vittu. Vittu miten kusinen temppu. Semmonen jopopyörä olisi kyllä hyvä, sekin pöllittiin kyllä. Se oli joku 500-600 € se jopopyörä. Se lähti ihan kotipihasta. Toi nyt lähti kaupapihasta. Saatanan kusiset pyörävarkaat, vittu. No eipä sille nyt mitään sitten voi, ettei ole nyt pyörää. Kuka sen nyt kävi pöllimässä? Nyt voisi periaatteessa tehdä omeletin, mutta en sitä tee. Varovasti liukasta. So we had ertermeis, paprika, chicken, onion, käyköhän sitä sitten lisää kaljana. Sitten on ainakin myöhemmin lisää kontsaa.
Kuijunut lisää kaljaa. Onko tää nyt live? No niin, tässä kuvassa ei saa sua nähdä. Eikä minä en tykkää, että minä oon kuollut. Minä tykkään, mä haluan Sinä olla ootkin täällä. semmonen lesbo ollut aina vittu. Minä oon oikein lesbojen lesbo. Lesbo ja ylilesbo. Siis mä oikein siis semmonen niinku... Mä melkein niinku, vähän niinku toimitan lesboja. Sankosta vai kopasta, kun mä teitä, että minä vedän sankosta. Polttako tuo sankosta vai kopasta? Poltetaan jointista ja sankosta ja... Otit sä mukaan sen pollon? Ai niin. Kato, vitsi, Liisa on kyllä kova jätkä, sillä on aina käsi. Eikä se nyt jätkä voi olla. Kato, tuolta mulla on paljon hermostus, sulla on jätkää aina. Sillä on aina käsi. Eikö se on nainen? No enpä hänen jalkojen väliin kahtonut, mutta toivottavasti ei oo mies. Vittu, varmaan tulee pikkusen menee naama punaiseksi, jos rupean kertomaan tästä asiasta. Niin. Kyllä minä olen sen hetken nähnyt. Onko se vieläkin sen liian? On. Joo, on se. Toista voi laittaa mut. Hävettääkö sua? Ei. Minä voin kertoa oikeasti, että mitä kaikkea mä oon nähnyt. Et kerro ainakaan, vaihdetaan puheenaihetta. Joo. Kerro jostain. Toisesta. Eikö oikeastaan hyvin saa tuota, Aika kuulitko? Oikeastaan hyvin saa tuota molempiinkin paikkaan päästiin niinku autokyydillä, että Riisvolta päästiin tähän ja sun vittu miten pitää jatkaa, se on varmaan 3 metriä vittu. Mulle se sanoo, että se on niinku 2 metriä, oliko se No niin kyllä, 13 tai 20 senttiä. Niin jatkopaloin. Niin, siis ei tarvinnut vielä kävellä edes omilla Minä kengillä. olen 84 senttiä vittu, niin kyllä se nyt arvaa. Mitenkä korkea? Siis et kai sä nyt vittu kuvaa ja äänitä näitä juttuja. Joo, tää menee livenä nettiin, että Joo. näkee jokainen. Et sinä sitä juo, anna Liisalle, kun se Tuo vitu apina tuli ja teki tästä mahdollista. Nypyrät, mikä se oli, kun tuo ehkä saattaa tehdä sen kappale. Minä kun joudun putkaan, niin riitti jo vuorokaus. Kytät kävi hyvin. Niin tuskin miiaa 10 päivää pitempään pidetään vittu. Laitahan nyt vähän musiikkia kuulua. Sinä opina, mikä oli se kappale, ennen kuin tästä lähdettiin. Nautat. Menee nää. Miksi? Nää menee kaikki nettiin. Miksi? Sinne tulee ihmisiä. Koska meillä ei ole mitään No, minä en salattavaa. välttämättä Meillä ei ole halua mitään mitään. salattavaa. Mulla on. No niin, sulla on, mutta meillä ei. Jos sä oot laita sitä vittu niinku nauhat tässä käymässä, niin mitä ei kuunnella eikä vittu tommosia. Jos sä oot laita kiinni, sit sä varmaan lähdet pihalle. Vittu, mä laitan sulle ihan huolella. Siis jos sä nauhoitat, jos sä et lopeta sitä, niin sit sun kannattaa vetää kengät jalka ja lähteä vittuun. We are having yogurt this evening. Ai näyttäis oleva. Oikeesti vai? Mikä niistä? Hiisidog TV vai Hiisidog? Kumpi? Oikeesti?